Koskaan aikaisemmin ei jääkiekkoilun maailmanmestaruuskisoissa ole ollut niin ylivoimaista mestaria kuin Neuvostoliitto oli omissa kisoissaan keväällä 79 Moskovassa. Se voitti kaikki ottelunsa mahtavalla maalierolla 51-12. Hopealle sijoittunut Tšekkoslovakia hävisi mestareille toisen ottelunsa peräti 11-1. Suomi lähti kisoista jälleen kerran hakemaan pronssia, toiveet kilpistyivät kuitenkin Kanada-otteluun ja loppujen lopuksi sijoitukseksi tuli viides. Ja näin Suomen hyökkäys. Korvari syöttää taakse Antero Lehtoselle ja näin tämä Tapparan parivarjakko tuolla nopealla Lehtosen jäänuoliaisella aivan maalin alanurkkaan vie Suomen Kanadaa vastaan johtoon johtoon, kun ottelun toista ensimmäistä erää on pelattu runsaat 5 minuuttia. Siinä maalintekijä Antero Lehtonen. Suomen päädyssä Payment, Rautakallio. Saa kiekon, lähtee tuomaan rauhallisesti ylös. Antero Lehtonen, maalintekijämme ottelussa, Koivulahti. Rautakallio, siniviivalaukaus ja sinne se menee tyypillisellä tavalla Pekka Rautakalliolle. Nyt tuo Suomen mies ylivoimapeli kulki. Suomi johtaa ottelua 2-1. Repo. Sitten Tapio Koskinen vasemmassa laidassa, mukana myöskin Tamminen, koko ketju, Tamminen laukaus. Ja sinne menee, Tim Radoport ei ollut tilanteessa täysin mukana. Hän oli liiaksi ulkona maalistaan, eikä ollut torjunta-asennossa valmiina. No niin, nyt on suomalaisilla jälleen sitten toivoa. Nyt pitäisi painaa päälle, otteluaika on vielä jäljellä. Sitä on 13 minuuttia, 13 sekuntia. Tapio Koskinen antoi syötön, sitten tuli tuo Tammi Tammisen laukaus tässä näin. Ja näin joukkueemme kapteeni Juhani Tamminen on kaventanut tilanteen 3-4. McAdam, ruotsalainen. Vastakkain päädyssä Reijo Ruotsalainen, nuori pelaajamme. On toisissa maailmanmestaruuskilpailuissaan pelannut erittäin ennakkoluulottomasti. Hänen ei tarvitse täällä suoritustaan hävetä päin vastoin. Ei varsinkaan tuon jälkeen, mitä Reijo Ruotsalainen nyt teki. Hän teki Suomelle numeroiksi 4-4. Tulostaululle järjestäjät ovat saaneet Suomen neljännen maalin tekijäksi, muuten Timo Nummelinin. Sehän pitää paikkansa, että hän pelaa Reijo Ruotsalaisen parina, mutta kyllähän maalintekijä oli Reijo Ruotsalainen. Nyt oli maalintekijä sitten kanadalainen. Hei maada mitään. Siinä taisi kadota nyt Suomen loppusarja paikka. Peliaikaa jäljellä 4-11 aloituksen jälkeen kiekko siniviivalla olevalle miehelle. Ja sieltä sitten jäänuoliainen kova veto. Ja taas kerran sitten Suomen toiveet romahtivat tässä ottelussa, jossa näitä käänteitä on ollut suuntaan jos toiseenkin. 29 sekuntia 8 ja sillä tavalla nuo sekunnit menevät. Koko ajan kuluvat Rautakalliolla kiekko. Ja näin Suomi tekee sitten viimeisen tempun. Sieltä lähtee Suomen maalivahti Antero Kivelä pois. Suomi nyt 3 kenttäpelaajalla. Kiekko on Kanadan päädyssä. Voi olla, että Kanada juuri tässä saa lahja maalin. Ei saanut vielä tyhjän maalin ohi. Meni kanadalaislaukaus. Eipä tule maalia enää Suomellekaan. Ottelu päättyy. Se päättyy Kanadan voittoon näillä numeroilla. Kanada 5, Suomi 4. Suomi pelaa, jatkaa näissä maailmanmestaruuskilpailuissa alemmassa loppusarjassa sijoista 5-8.